Mille? Tuntuu siltä, että ollaan menossa jonnekin isompaa kohtaa. Joo, me lähdetään reilun vartin päästä liikkeelle. On kyllä siistiä lähteä yöllä. No niin, on lämmittely tehty. Nyt on lämmittely tehty. Nyt ei auta muuta kuin mennä. Pohjalla pojilla on isot pakkaukset selässä ja, ja isot mahatkin. Ja näillä Euroopan miehillä ei ole paljon mitään isot, mukana. Mutta pienet munat ja pienet tekot. Joo, nää lähtee kyllä kevyillä kammalla nää pojat. Mutta ei se mitään, tästähän tulee hyvä päivä. Je vais en mettre chaque année, vous allez courir au cœur du massif du Mont Blanc et plus particulièrement dans la réserve des Aiguilles Rouges. Donc évidemment, respecter ce lieu et respecter également les alpages. Pour tout servir. Alors attention, Marita, viens avec moi devant là, attention. En général, quand j'ai une demoiselle, tu vas voir, tu vois, on va bien, il est plus détendu. Minuutti startti, mitä tuntuu? Tuntuu siltä, että minuutti startti. Eikä tässä enää voi pakitella, vaikka tekis mielellä, että kotiin. No ei tekis, ihan hyvä meininki. Joo. Tosi hyvä meininki. Kyllä tässä hyvä reis tehdä. Hyvin mennään. Kovaa, ei ole enää kuin 90 kilsaa. Kova alkuvauhti. Joo. Oh. 500 metriä ehkä nousti. Rento startti. Iisisti mennään, kun on niin paljon ihmisiä, että tulee näitä blokkeja reitille. 750. 750, okei, puoliväli. Ensimmäisen nousun puoliväli.
Päästiin vähän juoksemaan. Oh, pullot. Meni hiihtohommiksi. Kesähiihto. Kesähiihto. Joo. Summer skiing is here. Olis pitänyt ottaa ne minisukset vaan perkele. Nää on pölynyt lumet ryydistä. Joo. Joo. Minä vaan. No niin, ensimmäinen huolto takana ja pahin nousu takana ja erittäin hyvässä voimissa, erittäin hyvässä hapessa. Vai mitä? Mikä siellä oli tukassa? Hyvällä hapella. Hyvällä hapella? Joo. Hyvä fiili. Mulla on tunti 15 etuajasta. Joo. Okei, jees. Kasa tunti. Joo. Sitten huolosta ulos. Joo. Okei. Okay. Vai huoltoa. Tää on taas niitä reittejä, missä ei kannata kaatua tonne alaspäin. Sitten mennään kovaa. Hyvä päivä. Hieno keli ja koivet kunnossa ja kaikki menee ihan jees toistaiseksi. Hyvä juosta. Alrighty. Ollaan Flesierin asemalla. Mitähän me ollaan tultu? Varmaan joku 15 kilsaa. Ihan hyvissä voimissa ja sille. Alright, muuttuu taas vähän kävelyksi. Ylämäki hommia. Sitten toi Mikko ja Jukka jäi vähän tuohon taakse. Katsotaan nyt, jos saa vielä kiinni mut tuossa huollossa. Pitää kuitenkin varoa, ettei tässä mene liian luja. Ei tuu noutaja. En tiedä ihan tarkkaan missä ollaan, mutta varmaan lähestytään kohta toista huoltoa. On kyllä hienot maisemat tuonne Argentierelle suuntaan. Just ton. Tosi komea. Hieno päivä. Hieno päivä. Sorry if I go here. Komea kaveri. Sen minä vaan toi. Kaikki sitä täällä näkee, tosi siisti. Edo tollaista nähdä ennen ikinä täällä. Komeet sarvet kaikki. Huoltoon ei pitäisi enää hirveästi olla matkaa. Se on ihan hyvässä hapessa ollaan ja tosi hyvä olla päällä. Mä oon ohitellut tossa joku 100 äijää. Suurin piirtein. Jengi näköjään aika hitaata menee alamäkeen, varsinkin lumella. Siinä mä pääsin hyvin ohi.
sorry. Edessä joku tulppa. Jengi menee tosi hitaasti tässä. Se on aika katsella maisemmin. Vähän huikki. Sitten mennään alamäkeen. Kiva vaihteeksi. Tulee päivän kuumin kohta. Lähetään nousen tuonne Emossonin parolle. Tää vaan alkaa. Tiukka nousu. Saa nähdä. Ei muuta kuin askeltaa. Kova nousu. Kaikista kuin tää mennessä. Tosi paha. Kohta ollaan huipulla. Se oli nousu Emossonin parolle ja oli aivan järkyttävän raskas. Ihan kauhean. Kolmas olto takana. Nyt on hyvin tankattu. Kaikki tankit täynnä ja keittoa syöty ja sille. Kyllä tästä. Samat tukot lähtee aina. Toi kaveri on mennyt mun kanssa pitkän matkan. Alright. Essenssihuolto takana ja tankattu taas ja matka jatkuu. Ei mitään käsitys paljonko jäljellä. Vaan mennään nyt eteenpäin. Huhoi.
aikamoisia paikkoja. Aika olla Marko Pakka hyytelyä. Sepa oli kiva huolto, sillä hyvä meininki. Tankit taas täynnä ja taas mennään kohti Argentiineja. Se oli kontrolli, tsekki, katsottiin, että on matkapuhelin mukana ja toimii. Ja otsalamppuja ja juomaa ja niin poispäin. Kaikki ok. Jos puuttuisi jotain, niin saa 30 minuuttia sakkoa. Jos jotain rompetta puuttuu. Kyllä on Marko Pala jalat paskalla. Ei voi mulla sanoa. Vielä on edessä nousuja. Vähän ruuhkaa. Se on viimeinen huolto takana ja tankit täynnä kohti viimeistä nousua. Viimeinen rykäsy sitten maaliin. Jumala, viis syvettä. Alkaa olla vähän väsynyttä porukkaa. Ei jalat oikein toimi enää. Tonne pitäis vielä nousta. Voi äiti. On ollut kova keikka. Mutta ei oo kyllä vielä ohi. Mutta ei ole enää hirveästi maali, että en mennyt perkele remmitään sen maali, vaikka mikä olisi. Uhuh. Se alkaisi olla Marko Pala kohta. Jalat setsuuri. Aristus, mitä homma. Tullaan kohta Montenversiin. Pahimmat noustaa kasit sen jälkeen. Pikkuhiljaa ala ohi. Huhhuh. Se on kova homma. Se on Montenversi. Ollaan aika pitkällä jo. Aeristus. Takana hieno jäätikkö. Lähelle maali. No.
bravo, bravo à lui. Oikein hyvää maratonin jälkeistä aamua. Tultiin uimaan tällaiseen paikkaan, tekee hyvää näille koiville eilisen jälkeen. Oli raskas reissu, oli kyllä todella kova keikka, mutta ehkä yksi parhaimmista juoksusta ikinä. Tosi mielenpainuva reissu ja ihan mielettömän hieno reitti. Huikeat näkymät oli ja tosi kova niin kuin jengi, ketä se juoksi. Ja oli oikein kova juttu meikäläisen elämässä. Mutta suunnitaan tästä takaisin Samoniksi ja jutellaan pian lisää. Alrighty, se oli sellainen reissu. Oikein hyvää uutta päivää. Nyt on jo seuraava päivä. Tultiin siis eilen illalla myöhään maaliin ja kuvasin sen maaliin tulon siinä itsekseni, mutta sitten ei enää oikein jaksanut kuvailla sen enempää, alkaa olen sen verran väsähtänyt. Oli kova reissu. Tosi kova reissu, mutta erittäin mielenpainuva ja varmasti ehkä paras juoksureissu meikäläisen historiassa ikinä. Et oli todella hieno kokemus ja yllättävää oli se, että jaksoin oikein hienosti kyllä niin kuin koko matkan, että missään kohtaa ei tullut mitään niin kuin kovinkaan heikkoa oloa tai niin kuin seinää vastaan niin sanotusti. Että raskas kisa, mutta erittäin hieno kokemus. Ja ehkä suurin yllätys oli se, että ohittelin yli 700 ihmistä sen matka-aikana. Et se oli kyllä niin kuin todella iso yllätys. Me tehtiin semmoinen virhe alussa, että me jäätiin häntä päähän ja jäätiin niin kuin sinne ihan perälle. Lähtijöitä oli 1140 ja me oltiin siellä ihan häntä päässä. Sitten me lähdin ohittelemaan ihmisiä, mutta en kyllä yhtään huomannut, että niin paljon ohitin. Mutta anyways, oli oikein hyvä reissu ja olen tyytyväinen siihen. Mun sijoitus oli 285. Lopulta ja oikein hyvä. Mun tavoiteaika oli alle 20 tuntia ja se jäi reilusti alle, eli 19 tuntia ja 20 minuuttia, eli se on oikein hyvä. Kaikki meni siis varsin hienosti. Nyt tää kisa on suoritettu ja toista kertaa ei varmaan tulla samaan kisaan juoksemaan, että se on kuitenkin aina sen verran kituttava kokemus, että joku toinen kisa sitten ensi kerralla. Mut kyllä täytyy sanoa, että kaikkein niin kuin mielenpainuvinta ja kaikkein parasta tossa reissussa oli se auringon nousu aamulla, kun tuosta videon alkupäästä näkee, niin se auringon nousu ja näkymä tuonne Mont Blancille, eli tuohon suuntaan. Silloin aamu auringon valossa, niin se oli kyllä huikea hieno. Ja toinen hieno kokemus oli sitten se, että juostiin tuolla harjanteella silloin yöllä takaisin metsäreittiin pitkin alas, niin tuolta harjanteelta, kun katsottiin yöllä pimeässä tänne laaksoon, niin se oli tosi hieno näky. Katsoa sitä niin kuin valomaisemaa 1000 metriä korkeammalta. Ja sille oli niin kuin kivaa siltä osin tulla sit otsalampujen valossa alas laaksoa. Ja kyllähän muutenkin noin maisemat on jynhiä ja hienoja, että oli tosi niin kuin hienoa juosta näissä maisemissa. Ja nyt sitten tänään koitetaan tässä sitten laittaa jalkoja kuntoon. Tämä on hassua kävellä täällä kaupungilla ja katsoa, kun on paljon invalidin näköistä porukkaa liikkeellä. Eli paljon on miehiä ja naisia, jotka kävelee hassusti. Ne on niitä eilispäivän kisaajia, jotka on vähän romuna. Ja sama on meikäläiselläkin ongelma, jalat ei minä oikein toimia. Mut kyllä siitä pikkuhiljaa pari päivää se kestää ja sitten saakaa siitä normaali liikkuminen taas sujuu. Tänään käytiin uimassa tuolla yhdellä järvellä, yksi kaveri vei meidät sinne ja meillä oli kyllä oikein kiva käydä siellä viileässä vedessä uimassa tuon eilisen jälkeen ja silleen mukava päivä ollut tänään. Tästä mennään katselemaan vähän tuliaisostoksia ja katselemaan muiden startteja. Meillä on nimittäin huomenna vielä täällä juostaan maraton ja siellä on muun muassa Henri Ansio suomalaisista mukana, joten me mennään tsekkaamaan Henrin maaliintuloa ja kannustelemaan sinne, että toivottavasti saadaan sekin sitten videolle silloin vielä. Mut hei, lähdetään tuohon kylälle ja tsekkaillaan vähän, mikä on meininki täällä kisakylässä vielä tänään. Maalialue edelleen pystyssä, että täällä juostaa vielä muita matkoja. Täällä on ihan täys tohina edelleen päällä.
parce qu'il y a un van qui arrive. Et là, bien sûr qu'on a fait un honneur aux garçons. Après, on vous les présente tous, mais les filles vont arriver. Et puis Amandine... No niin, siinä tuli nähty ihan maailmanluokan staroja. Siellä oli huomisen maratonin startissa vastauttamassa numeroa muun muassa Kilian Sornee, maailman ykkösjuoksija, ja Remy Bonnet ja Sage Kennedy, ja naisten puolella ruotsalainen Ida Nilsson ja Magdalena Bulee ja niin poispäin. Oli kiva nähdä näitä maailman staroja. Mutta tästä hei, lähdetään jatkaa iltaa. Mennään syömään kaverinen kanssa sapuskaa ja palaudutaan juoksusta ja huomenna mennään katsoa näiden ammattilaisten starttia ja maalintuloa. Katsotaan, miten käy Henri Ansio, suomalaisen juoksijan. Henri on kyllä ihan 10-15 parhaan joukkoon ihan täysin mahdollista sijoittua, että saattaa hyvinkin onnistua. Mut se nähdään huomenna. Siihen saakka niin muuta kuin jatketaan iltaa. Hyvää huomenta. Ollaan katsomassa maalintuloa. Se on 42 kilsaa, eli maraton käynnissä. Kilian Sornee ykkösenä tulee ihan pian maaliin. Suomen Henri Ansio 7. tällä hetkellä. Ja kovasti odotellaan, että maaliin tulee ehkä joskus vartin päästä suurin piirtein. Pian saadaan kaverit videolle. Il nous faut de l'eau ici, de l'eau pour le coureur s'il vous plaît. Les bénévoles, devant nous faire. Henka! Henka! Hyvä! Hyvä Suomi! Hey Steffen! Mahtavaa. Aika hyvä. Ihan helvetin kova juttu. Joo. Hienosti vedetty. Loistavaa. Meni kyllä hyvin. Mahtavaa. Oli.